Hei joo, ennen kuin video alkaa, me haluaisin tehdä vähän selväksi, että tämä video saattaa olla vähän härskimpi vitsien suhteen, että jos olet semmoinen nuorempi henkilö, niin kannattaa varoa ja ei kannata vanhempien seurassa katsoa tätä. Mä oon valmiina 72 tuntia. Mie kalastin käytetyt nahkasukat. Kolme, kaksi, yksi, sytytään! Anteeksi, me sytytin, mitun tulee vahingossa. Vahingossa. Mistä muuten se kuusimetsä löytyi? Mie haluan mennä sinne ja etsiä itselleni. Northwestiin. Siis se yritti hypätä mun tuolille, mutta mun jalka oli eessä ja sit se niinku tarras mun housuihin. Sä oot menettänyt sun syli. Moi, Dointsikoira täällä. Mä kyselin TubuCraftin Discordissa, että minkälaisia videoita te haluatte. Te sanoitte mulle, että te haluatte vähemmän editoituja ja jotka sisältää enemmän oikeaa materiaalia eikä pelkkiä hyppyjä. Joten, olkaa hyvä. Virut, mitä Tubu? Siis, sä oot löytänyt jonkun kylän, joka on ihan maantasossa ja poltettu ja... Ei vaan, mä löysin Spruce Forestista kylän, missä ei oo yhden yhtä taloa. Mitä? Mitä? Hold up! Tule tänne! Mä en pysty nukkua, koska täällä kylässä ei oo taloja, niin täällä ei oo sänkyjä. Siis jes, saitko sen? Mitä? Sain sen viimeinkin. Täällä on kyläläisiä, mutta täällä on niinku kaksi pikkukyläläistä. Oho, siis... Mutta täällä... siis sulla legit on täällä kylä. Jaa. Tässä kylässä ei oo taloja. Siis... Tässä ei oo ees heibeilejä, voi... Virut, me tästä on... englanninkielisen YouTube-videon ja tienaa miljoonia, kiitos. Muista tuposet häkejä ja mun provisio. Joo. Mulle riittää nukumaan. Yksi selfie. No. Ja se nukkumaan. No? Voidaanko me ottaa yhteiskuva ensi kerralla, kun nähdään? Sit mä voin kaikilla kavereilla kertoa, että mä oon Tupun kaveri. Ok, let's go. Hei! Niin? Moi. Me mun meksikolaisen kartelli ja sit täällä on vaan ihmisiä. Joo. Meksikolainen kartelli, kuulinko, että töitä? Mä päivitin sun kartelliin, nyt nää suostuu ostaa paperia. Tässä yhteiskunnassa on kahdenlaisia ihmisiä. Kaivajia ja rakentajia. Jokaisella on se kaivajakaveri ja jokaisella kaivajalla on se rakentajakaveri. Niin tiedät sä, se rakentajakaveri on aina vaan sillä, kun se tyyppi tulee pois kaivamasta. Niin, noni, tänne. Kiitos. Noni. Kiveks. Takaisin sinne maan alle. Aha. Ja Valtsi ja Jeskut, jos ne ikinä saa tietää, että kun me kaivetaan, niin 80% kaikesta kivestä, mitä on, niin meidän inventori on vaan niin täynnä, niin me vaan jätetään se kaikki kivi sinne maahan, niin ne tappas meidät. Mun armorit makso, siis kengät 3 euroa, housut 3 euroa, paita 5 euroa, hattu 2 euroa. Tää yks Rolexin kultanuketti 2 biljoonaa, et mun outfitti on se 2 biljoonaa. Okei. Okay. Mitä teet työksesi? Minecraft-video. Minecraft-opettaja. Joo. Onitsi. Kato tää. Wow. Rahat pussi nyt! Älä huua, tuli heti. Iina? Ootsä valmis? Minä? Oota joo. Sehän oot aina halunnut ponin. En. No tuu etupihalle. En. Parkku menee aina väärinpäin. Joo. Ei! Iina! Ei! Minun hevonen! Grand Theft Horse! 5 tähden poliisi, kun mun tyttöystävä on vienyt mun hevosen. Miksi me nimetään se? Voiko se olla Juan? Juan? Mä oon täällä meidän sugarcaneien vierä. Kato, mä... Siis hetkinen, onks toi Juan. Niinku... Toimii. Kato, fixed. Haluatteko tulla OVC vai pysyä siellä? Ei pysty. Ei pysty, meillä on lanit. Meillä on lanit, ollaan kaikki eri paikoissa. Sitten kun Heikki täyttää 20... Ei vaan. Eikki on jo 21. Niin, sit pidetään lanit. Kyllä. Missä? Sitten kun mä täytän ensi vuonna. En minä tiedä, sinun luona. Sulla on ilmaista sähköä. Ilmaista sähköä! Nyt! Heikki saa ehkä kaikista kalleinta sähköä miestä kaikista. Kaksi kerroksia sen kotona. Jese! Eiku Virut! Mitä? Siekut on pippelin tuohon eteen teitä.
Ina! Mikä? Sinä katsoi mitä Virus teki! Joo, minä näin. Minä en vaan hän sanoo siitä mitään, koska minä luulin, että sieteit sen. Miksi minä katsoin edes jämpäriä? Niin, siis tota, se oli ehdottomasti Iina. Kuten voit kuvitella. Miksi teit meidän etupihalla? Moro, et vaan nukkaa kaikkee sinne! Mä olin just järjestelemässä! Miekin rakastasin nuo. Mie on täällä järjestelemässä meidän Jesse, ja sit tää yks idiootti tulee kotiin sinne. Iina, help! Iina! Miks te menit mun sänkyyn? Tuu pois. Koira moment. Jehu moment. Virtu kattoo. Virtu. Oh, shit. Oh, man. Se on sille mäkin voin olla teidän koira, Iina! Jos mä saan. Miltä se näyttää? Tyhmälle. Niinku Virut, sun pitää mennä nukkumaan, sun pitää pelastaa maailma. Iina, voinko mä asua sun ja Tubun kanssa? No siis siellä hirveesti tilaa, mutta joo. Iina! Mitä Tubu? Se kysyy nää viestiä? Aina pitää alustaa saada random jätkiä meidän kämppään. Ei oo aina! Eikö se on random? Tämä. Kiiru. Tämä. Kato, jos te ikinä tarvitte semmoista nurkkarottaa, en mä nyt tiedä miten se voi sanoa sitä järkevästi. Nurkkarotta ei ehkä oo paras sana. Tiedät nyt meidän nurkkarotta. No niin. Mä muutin jo pois. Niinpä, me tarvitaan uusi. Sä ehit jo muuttaa pois, kun oli niin hirveä. Sun pitää virusta. Miksi Juan lähtee juoksee aina? Niinku, anna sen sen nimeksi Juan. Mä haluan antaa sille nimeksi Juan. Et anna sille nimeksi Juan. Minkä Juan? Minä anna sille nimeksi? Juan, koski here I come. Dun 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 dun. Sie anna sille nimeksi Pekkeli. Pöllit sä meidän anna sille nimeksi... Tähti Stardust taika Pegasus 1 unicorn. Tuo on siis varmasti jollakin hemmetin trademarkki tuohon, älä kehtaa. Obviously. Stardust 3200. Stardust numero perää. Tää on viiva XXX. Joo, me nimeä. Starlight Clip. Jos me joskus saankin kisseen, niin me se Stardust 3000. Jos mie saan antaa sille toisen nimen. Stardust 2000 ja toinen nimi on 455. Ei vaan no siis Spamlerin! Spangerin! Sinä Spamlerin, nyt tulkaa tänne! Murutuu tänne. Jumala. Kiina, missä sä oot? Sä näet sen mun poikaystäväis jumalaks. Eikö noita sen vaatteita vaan? Noita sen lihaksia. Iina oli tuolla, mutta mä en tiedä mihin se... Se lähti juoksemaan tonne Iina, koordinaatit! Kuulostat oksuntavalle kissalle, jatka. Miinus 366 934. Okei, okay, eli suoraan eteenpäin, tässä. Pirut. Se veit mun raudan. No. Iina, seuraa minua, okei? Okay? Mie kaivan! Mie haluan näyttää sun... Kaiva, tunne, neljä. Mie kaivan! I am a orphan, I'm digging a hole. Digi-digi-hole. I am a orphan, I'm digging a hole. Mie, kun me tunge mun... Digging a hole. Missä? Miks sä piti pelata se? Sit ihan kakkis pökkis. Tik tik. No ainakin no, sen niin. Jälkeen kun mie teen sen. Ei! Mie en tykkäs josta enää niin paljon mitä mie tykkäs just sitä ennen. Mä tykkäs sitä paljon, niin mie tarkoittanut tätä. Kyllä sä tarkoitit joka sanaa, mutta... Niin kun Niin tarkoitinkin. Muru, mie en jaksa etsiä mie on... Baby shark, baby shark. Iina, näet sä tän tuffin tässä? Tuffi? Söpö sana. Siis Iina, pidä tätä kädessäs. Viru, missä? Tässä samalla voidaan hieman kaivaa rautaakin. Mitä mä teen sit, kun mä oon maan pinnalla? Mä merkin mitä sinä haluat tehdä tuffilla? Se vaan näyttää kivalle. Okei. Joo. Älä kiroile! Hei! Tos maa Jussi. Suomen syntymäpäiväjuhliin. Mitä? Mä en kutsu sua mun synttäreille. Ja ne on en huomenna. Ois halunnutkaan. Mitä? Niin. Ei! Niinpä. Nyt no redemption mä... No. Söis. En syö. Haista kakka.
Miten Miru ei pysty nukkuu, ollaan kaivamassa kuoppaa niin kuin hyvät tontit. Arvo, mikä on mun vastaus siihen? Okay. Tässä on tuff. Missä te viiletätte? Analla. Tekee kammet just blogilla jotain kivaa. Iina, seuraa tänne. Peruna! Sä löysit perunan! Muna! Miss? Una? Kuka sano muna? Halo? Kuka sano Tupu. Una? Kuka sano una? Onks tää päällä? Hm? Halo? Halo? Kuuluko? Halo? Is this thing on? Kuuluu hyvin. Halo? Mitä? Sä nyt syö jotain? Hm? Mitä? Pätkiiks tää? Hm? I can't hear who ask. Mitä? Ha? Mitä? Kuka kysyy? Sä nyt syö jotain? Pätkiiks tää? Ha? Hm? Anteeks. Mylee vähän vaihe päälle. Pätkiiks tää? Hm? Virutsu, mitä sä tällä hetkellä teet? Mä oon teidän talossa. Missä te olette? Me ollaan... Maan alla. Me ollaan meidän basin alla olevassa luolassa keräämässä rautamalmia rautaveinistä. Ja kun siis... Niinpä me ollaan oikeesti tässä vieressä. Viiru käveli tänne 2 sekunnissa. Joo. Tässä on niin paljon rautaa, että minne enää jaksa. Hei hei. Anna sulle haku minulle. Moro! Teet töitä. Mä tarvin ihan sitä sikana rautaa. Onko sulla 2 rikkonaista hakkua? No siis mulla on tää yksi, jota on käytetty. Se on vielä vihreällä! Näytä molemmat hakut. Se on vielä vihreällä, ei niitä tarvii yhdistää. Okei, joo, hyvä. Me vaan etsi tiedät, että hakut voi pussata ja sit niistä tulee... Mä mei tiiän! Tupo, onks sun rauta? Siis tännehän juoksee ihan niinku 2 sekunnissa. Oot sä ihan varma? Joo. Mä tarvitsin 3 kappaletta, mä voin muokkaa mun meistä. Vähän tai... Meillä ei oo tällä hetkellä rautaa. Mut hei Virus, laita ne tuota niin... Sulla nyt on varmaan se 9 stackia rautaa, kun mulla on tässä 8, no, niin laita ne tuonne uuniin. Joo, sori, Jeskutin, ei oo rautaa. Muru, mitä mie teen näillä 2 stackilla rautaa? Tuonne vaan meidän beissiin. Teet rautaa. Okei, en vielä, mie kaivan. Eiku. Virus, me tarvii sun apua. Meidän täytyy unlockata uusi shortcutti tuonne alas. Aivan. Kato, kun jos sä katot tästä kaivaa alas, niin Iinahan on joskin tuolla kaivamassa. Niinku ihan tuossa. Ei tarvii shortcuttia, mie voin kaivaa tän oikeesti tyhjäksi. Näet se, tuossa on tuo obsidiani. Et nyt tuo tänne ketään muita, mie kaivan ite täällä itekseni tänne. Mie on kuoppa! Eva, mulla on loistava shortcutti. Niin kato, tuu tänne ylös. Tässä ylhäällä on vesi, tämmönen juttu. Oh my god, you are a genius. Niin voit se vaan, kun mie annoin Iinalle mun hakun. Ja näet se tuon luola, se jatkuu niinku render distance ulkopuolella. No, se menee sinne, mut... Se kuulosti ihan... No se aika shortcut. Joo. Sitä on vaan... No jos tuut nopeesti vielä alas, kun tässä nyt pääsee nopeesti ylös, niin siis Iinahan on tuossa. Vesi takas! Joo. Se oli vaan tänään testissä. Vesi päälle, vesi pää! Mitä? Avuka. Sä oot aika avuka. Mitä? Kiitos. Pätkiks tää? Mitä? I know. Mitä? Pistit väärään kohtaan ne palikot. Hä? Yes. Ei, tää oli ihan tarkoituksille, että menee sivusta. Aivan. Noniin, nyt me teen nopeen polun tuonne Iinalle päin, niin Iina pääsee tästä ylös. Iina on dinosaurus. Onko? Nalle. Moi Termes. Hei. Temres. Termes. Mitä? Termari. Termes tuota niin, tulee puheluun, niin jokaisen kaverin tuota niin, äänen taajuus niin kuin matalenee niin kuin 80 hertsiä. Kun Termes... Kun Termes ei ole puhelussa. Moi kaikki, miten menee, kun Termes liittyy puheluun? Ei, Termes! Hello there. Iina, me kuulin, että sulla oli kylmää, niin me toin sulla 7 kubettia laavaa. Iina, sulla ei ole tilaa. Pienne uuniin! Mie sain sukat! Ei Iina, siel oot sukat. Pip, pip, is your Uber here. Saanko minä sen uuden onken? Minkälaisen onken tahdot? Normaali kelpaa, mutta voit se tehdä minulle paremmankin. Mutta tämä loppuu ihan kohta, tää, niin minä tarvin ihan uuden. Ihan nyt. Ja me tuun. Me ajattelin, minulla on Ford Fiatilla. No niin, valtsaakin siellä. Se ei oo Fiat, kun se on teknodiktaattori. Kutsu sitä sen nimellä, kun Iina! Sitä. Mitä? Teknopippeli. No, ei se oikeesti tehnyt mitään, mä olin kalastamassa. Tee meillä onki. Miksi sä löit minuu? Se petät minuu! Eikä petä sen viiriä! Panin sun vaimoa, terveisin Viruts!
Iina meni paneen mun selän takana jotakuta toista. Enkä pannu! Semmosta sattuu. Tää on hyvä. Se onki tai meen tuota tai hevosta enää ikinä takas. Se petit minuu. Enkä pettäny! Miksi uskot jotain random kylttiä ennemmin kuin minnuu? Kun sinun koska random kyltti ei valehtele. Tiedätkö, jos kivessä lukis, että käännä minut, niin se kääntäis sen. Totta kai. Ja toisella puolella lukee sama homma ja sit se pyörittää. Infinite energy. Mihin sai jonkun siinä hakun minkä lastin? Joo. Onks se mun, mikä vaan noin tupulut? Sekin sitä kierrätetään täällä. Tupu heititsi sen tänne jokee. Mä en tiedä miten niinku kontekstina no väärä me on tulossa vaivalla tekee tänne sänkyjä. Ja sit mä muistan, että me kävelin tuon sänky sillä yli. Lala. Haluuks joku tulla pelastaa mut? Mä näen tupun kai. Täällä on vähän... Sori, meillä on poikaystävä. Niin moi, me on tupun poikaystävä. Ei, mutta täällä on tämmönen mini-chompi ja kaksi iso-chompi. Sori, minulla on poikaystävä. Kuulostaa sie-ongelmalta. Me kalastin jonkun stringit. Töpö, onks nää se on? Kelle sinne, kun ne meni? Ota takaisin, ole hyvä. Kiitos. Ne oli jäänyt tonne jokkeen, kun viimeksi käytiin vähän uimassa tuolla. Ensin se panee virus. Enkä pannu viirua! Mutta kun se kyltti sanoo niin... No, mä pitää kirjoittaa sille kyltti, joka sanoo, että viiru ei pannu Iinaa. Ei joo, Iina, tää kyltti sanoo, että se ei pannukaan sinua, ne varmaan kaikki hyvää. Mistä sä oot? Mä oon Netherissä piilossa. Mä tuun pieksää sinun piilosta ulos. Sä et ikinä löydä minua. Toi nyt! Iina! Tää! Iina! Follow me, my friend. Mennään älä piiloon. Älä seuraa Donitsista tää. Ja nyt se panee Donitsiikin. Oota, mä pitää kirjoittaa se kyltti sinulle, et mie en oo pannu kettää. Liina, älä mene nyt vielä. Seuraa minua. Mie pitää laittaa tähän miten kyltti tohon Netherportaalin eteen, et se näkee sen. Joo. Meillä on kyllä vaan yksi, niin siihen ei mahu kaikki. Minne mä respawnasin? Iina, sinä menit sen MyCartin mukana! Heippa!